tossa kamera ehkä vähän. Nyt on ehkä tasapuolisempi tilanne. Joo. Mutta tervetuloa lähetykseen. Onkohan toi ääntä, voisi ehkä ihan vähän laittaa lisää. Lisää ehkä tuon verran, joo. Niin, täällä on mitalisteja. JJJ kirjoittaa voitto, kyllä vaan. Eka JRS ja Tarmo Morottaja, moikka. Onnittelut mitalisteille. Joudunko mä nostamaan tässä maljan? Minä nostan maljan. Meillä on hieman erilainen lähestymiskulma tähän voittoon, mutta mulla on voitonpäivä ja Tiina saa sanoa, mitä hänellä on tässä tuomiosta vielä kommentoitavaa. Ei välttämättä pelkkää voittoa. Haluatko sanoa? Ei, mä tässä kohtaa vielä, anna mennä vaan. Joo, eli täällä on kovasti onnitteluja. Onkin 100 katsojaa jo, tää on varmasti monia ja joo, tietysti meidän kannattajia ilahduttava. Jenspa kysyi, oliko tämä uusi lähestymiskielto. Tämä sama lähestymiskieltohakemus, nyt me on voitettu käräjäoikeudessa ensin viime joulukuussa ja nyt sitten tuli ratkaisu tänä joulukuussa, vuosi myöhemmin hovioikeuden ratkaisu. Tammikuussa tuli kyllä ratkaisu. Niin, tammikuussa tuli ratkaisu, mutta istuttiin joulukuussa ja nyt istuttiin lokakuussa, kun me istuttiin. 23. päivä lokakuuta. 23. lokakuuta istuttiin hovi ja nyt tuli ratkaisu sitten joulukuussa, että katsotaan mitä ensi joulukuussa sitten katsotaan korkeimman oikeuden. Joo, Carlos kirjoittaa, hyvä reformi, ei muuta kuin uusiin voittoihin. Joo, tämä on pelkkää voittoa tästä eteenpäin. Joo, eipä siinä mitään. Se käytännössä hovioikeus piti voimassa. Käräjäoikeudessa oli erinomainen, tai siis sanotaan, että hän oli erinomaisen ikävällä asenteella käräjäoikeuden tuomari Simo Kolehmainen, mutta kirjoitti todella pitkän ja perusteellisen ratkaisun käräjäoikeudesta. Nämä lakipykälät ja käytännössä hovioikeus ei halunnut edes laajaa pääkäsittelyä asiassa eikä ottanut uutta todistelua. Heillä oli, nyt voi sanoa, että hovilla oli heti, kun he oli lukenut käräjäoikeuden tuomio ja paperit ja valitus ja jatkokäsittelyn lupa ja siihen vastauksen, niin heillä oli tiedossa kyllä jo istuntopäivänä. Ja he, mitä pari tuntia, kun me oltiin siellä. Mm. Pari tuntia kesti semmoisena suppeana käsittelynä. Saatiin molemmat lausua ja Aro ja Kronström lausui ja me lausuttiin ja sitten saimme kommentoida vielä joku varttitunnin toistemme lausuntoja ja sitten se lyötiin nuijalla, että tämä oli tässä ja hovikäsittely oli hyvin et hovia ei oikeastaan hirveästi enää kiinnosta, ne oli sen ratkaisupapereiden puolesta ja sitten kun me nyt oli toivottu jonkunlaista suullista käsittelyä, niin meidät kuultiin siinä sitten vielä, mutta ei siinä nyt sitten. Ratkaisu oli siis juridisissa mielessä täysin sama kuin Simo Kolehmaisen ja täysin oikea, eli minkäänlaista, niin kuin, ei minkäänlaisia perusteita ei ollut tälle Aron lähestymiskieltohakemukselle, siis lähestymiskieltolain valossa, mitä me ei tehty mitään semmoista, mistä voisi määrätä. Eikä tulla tekemään. Eikä luo edes aavistusta siitä, että tultaisiin tekemään. Että ainoa se niin kuin meidän fyysinen lähestyminen, mitä me olemme Jessica Aroa kohtaan tehneet, niin oli viime vuoden Helsingin kirjamessuilla, missä haluttiin mennä kysymään Jessica Arolta, että minkä takia minä olen joutunut hänen Putinin trollit-kirjaan, missä hän kirjoitti niin kuin 2,5 sivua niin kuin ihan shaibaa musta. Se on muuten se on ainukainen kerta, minkä takia me ollaan ylipäätään niin sanotusti fyysisesti lähestytty häntä. Että niin kuin, tämä persona ei voisi niin kuin, ainakaan minua henkilökohtaisesti vähempää kiinnostaa. Mm. En todellakaan halua olla missään hänen niin kuin, fyysisessä läheisyydessä ikinä ever. En myöskään virtuaalisessa läheisyydessä. Että joo, tuossa on muuten ruudulla
tuossa on iso kuva, meidän alla tuo kuva jatkuu, tuo hieno Tiina Keskimäki copyright-kuva, missä mulla ihan selvästi on tämä mun kuuluisa sadistinen hymy tuossa, kun mä suorastaan, oliko se kidutus vai, ei kun, vai sadismin muoto, tuo striimaus on kuulemma sadismin muoto, se tuotiin meille, taisi olla jo käräjillä ja hovissa se toistettiin. Siis joku Tampereen Punikki-yliopiston professori on sanonut, että striimaaminen on sadismin muoto, kamerahäirintä on sadismin muoto. Ja nämä totta kai sitten Kruuström ja Aron porukat otti sen suurennakin auktoriteettina. Ja kyllähän toi mun ilme tuossa, eli tämä on siis kirjamessuilta nimenomaan toi jo sadistinen hymy mulla tuossa. Mä striimailen, tämä on just se ainoa meidän sekä käräjäoikeustuomiossa että hovioikeuskin vahvisti, että kirjamessuille ei saa mennä striimaamaan, että se voidaan katsoa siis häiriköinniksi. Tämä oli hänen kirjajulkistustilaisuus, missä oli massiivisesti ihmisiä, ja hän nimenomaan toivoi, Jonny Kniega, siis tämä kustantamo nimenomaan tietenkin toivoi, että se tulee massiivisesti ihmisiä niin kuin sinne standille, ottamaan näitä signeerauksia, allekirjoituksia sitten, omistuskirjoituksia sitten Jessica Arolta, niin sitten se juurikin Huhtasen ja Keskimäen lähestyminen sinne sitä ständiä, niin se koettiin nyt sitten vakavaksi häirinnäksi. Joo, se on ainoa tämmöinen, ja sitten niin kuin lähestymiskiellon, et nyt tämän tyyppinen, että me siis mentiin kirjamessuille ja sitten Aro on esittelemässä nimenomaan tuossa Johnny Kniegan. Tuossa on noita Putin trollikirjoja kasa. Mä yritin sitten ostaakin peräti sen kirjan, koska sehän olisi ollut, varsinkin jos olisi saanut vielä Jessica Aron allekirjoituksella, tai siis tuollaisella omistuskirjoituksella sen, että mä ajattelin sillä, että niinku rakkaudella Reformistudiolle terveisin Jessica Aro, tämmöistä olisin pyytänyt, mutta Mulle ei myyty sitä. Mä vaan nyt kuitenkin, meillä on sen verran aikaa, mä ehkä luen sen pienen pätkän. Se ei ole pitkä, mitä se kirjoitti meikäläisestä siinä, eikö niin? Joo, kiitos Miss V onnitteluista. Kaikille muillekin iso kiitos onnitteluista. Kyllä mulla on ihan juhlatunnelmat, että Tiina ottaa joitain pointteja tässä lähetyksessä esiin. No yksi ehkä suurin on se, siis mehän haettiin 150 000 euroa kärsimyskorvauksia tästä koko prosessista. Ja me saatiin 0 euroa, eli se on nyt yksi sitten tietysti epäkohta tuossa. Siis tämä lähestymiskieltomenettely on, tätä on tosi helppo käyttää kiusaamiseen, siis tämmöiseen shikanin omaiseen lainkäyttöön, eli niin kuin oikeusprosessien käyttöön ihmisen kiusaamiseen ja häiriköimiseen, koska se oli 2 viikkoa, kun mekin saatiin haaste, siis suoraan käreille 2 viikossa siihen käräjäoikeuskäsittelyyn. Mä kävin hakemaan sen 21. päivä 11.2019. Ja ensimmäinen siis pääkäsittelypäivä oli 9. joulukuuta. Meille ei kyllä jätetty juurikaan siihen aikaa valmistautua yhtään. Sitten se ensimmäisen päivän piti olla niinku ihan niinku virka-aikaan, niinku 9-4, anteeksi. Niin se venyi yli puolen yön. Mä en ole ikinä istunut käräjäoikeudessa yli puolen yön. Me istuttiin siis yli 15 tuntia, me istuttiin siellä käräjillä yhtenä päivänä. Ja sitten se vielä jatkui se homma, että piti ottaa lisäpäivä käyttöön, että maanantain lisäksi vielä torstai. Ja silloin istuttiin jotain. Ja sitten tämä Jessica Aron asiana ja Martina Kruunström, niin hän esitti meille vielä 7 000 tämmöisen lisälaskun siitä, että me ollaan niinku tahallaan venytetty sitä pääkäsittelyä. Saas mä lukea tämän? Lue ihmeessä, mä voin jakaa vähän tuon näitä linkkejä. Joo. Eli syy, miksi me mentiin sinne kirjamessuille, oli se, että Jessica Aro julkaisi viime syksynä kirjansa Putinin trollit, mitä hän oli työstänyt monta vuotta. Ja yllätyksekseni todellakin löysin itseni sieltä kirjasta. Mulla ei ole mitään tekemistä Venäjän kanssa ollut ikinä, ever. Mä oon ollut MV-lehteen etäisesti yhteydessä siinä mielessä, että silloin kun Ilja Janitski oli niin sanotusti maan alla siellä Andorrassa, niin hän tarvitsi jonkun puhuvan pään tänne niin kuin Suomen päähän. Eli Ilja valtuutti mut sitten niin kuin omaksi tiedottajakseen, että mä voin kertoa medioille. Esimerkiksi STT:n kanssa tein oikein hyvää yhteistyötä siis silloin, että
Ilja kertoi ne omat kuulumisensa niin kuin minun kautta sitten Suomeen. Ja sitten mä olin Ilja Janitskinin, niin mä olin presidentinvaaliasiamies, kun hän haki sitä 20 000 kannattajakorttia niihin presidentinvaaleihin. Siinä on mun yhteys MV-lehteen. Et minä en ole sinne kirjoitellut yhtään mitään, niin kuin Susanna Rainbow kirjoitti tänään Helsingin Sanomissa, että me oltaisiin jotain MV-lehden aktiiveja. No, mulla on ehkä ollut joku etäinen yhteys, mutta Huhtasilla ei ole kyllä minkään sortin yhteyttä MV-hän, että ihan niin, totaalisia on muuten, fake news. Noi on tämän päivän valtamedia, tai kuulemma vanha media on hyvä, koska se on semmoinen negatiivinen, niin vanha median siis otsikoita tältä päivältä. Niin tuossa on just tuo alempi, on Hesari käytti tämmöistä, me reklamoitiin siitä jo Twitterissä, että julkinen sananeuvostokin on kommentoinut. Myös hovioikeus hylkäsi toimittaja Jessica Aron vaatiman lähestymiskiellon kahdelle MV-lehden aktiiville. Ja mä en ole koskaan ollut missään tekemisissä MV-lehden kanssa, toi siinä mielessä toi valeuutinen. Ja Yle, tuossa ylempi on Ylen juttu. Hovioikeus hylkäsi Ylen toimittaja Jessica Aron tubettaja kaksikolle hakeman lähestymiskiellon. Ja se on, sekin on väärin. Siis mehän ollaan Toimittajaliiton pressikortillisia toimittajia. Et miksei Merja Niilola kirjoita, että kahdelle Toimittajaliiton toimittajalle hakeman lähestymiskiellon. Se olisi niinku faktaa. Joo, no mä luen nyt tämän mun osuuteni tässä Jessica Aron Putinin trollit -kirjassa, joka siis ilmestyi viime vuonna. Noin. Sijaintijulki. Minusta kirjoiteltiin edelleen MV:n ja Beckmanin jalanjäljissä myös tappouhkauksia ja kuolematoiveita. Mutta koska kolme tuomaria oli ottanut tilanteeni vakavasti, luotin, että Suomen poliisi ja työnantajani turvallisuusammattilaiset suojelevat koskemattomuuttani kotimaahan palattuani. Joulukuun alussa kävin Suomessa puhujamatkalla ja järjestämässä tulevaa muuttoani. Olin saanut kutsun Euroopan parlamentin seminaariin, jossa puhuisin suomalaisten euroedustajien Sirpa Pietikäisen, Nils Turvalsin kanssa lehdistönvapauden uhkista. Yleisönä oli pääasiassa lukiolaisia. Hieman ennen tilaisuutta ilmeni, että oikeudenkäynnissä selkäni takana istuneet Beckmania ja Janitskinia tukevat MV-aktivistit yllyttivät somessa kavereitaan ilmoittautumaan yleisöön. Esimerkiksi MV:n tiedottajaksi ja yhteiskuntasuhde vastaavaksi sekä Janitskinin henkilökohtaiseksi edustajaksi vuonna 2016 rekrytoitu Tiina Keskimäki oli jo ilmoittautunut. Keskimäki on profiloitunut somevaikuttajaksi, jonka erityisalaa on laatia Janitskinin edunmukaisia kanteluita poliiseista ja muista viranomaisista, jotka tutkivat Janitskinin epäiltyjä rikoksia. Monet kanteluista ovat olleet aiheettomia ja laadittu viranomaisten kuormittamiseksi. Luottamustehtävästään Tikkurilan kokoomuksesta Keskimäki oli saanut lähtöpassit, kun työt MV:ssä uutisoitiin. Keskimäki oli tehnyt myös minusta aiheettoman rikosilmoituksen ja julkaissut yli 100 postausta, joissa leimasi minut esimerkiksi rikolliseksi. Lehdistönvapausseminaarin järjestäjä päätti, ettei kansanryhmän vastaista kiihottamisesta tuomittuja tai minua paikasta toiseen seuraavia MV-aktivisteja päästettäisi sisään. Aamulla 7. joulukuuta 2018 lähdin kohti Helsingin Eurooppa-salia. Odotin inspiroivaa keskustelua meppien ja nuorten kanssa. Astuessani rappukäytävästäni kadulle MV-tiedottaja Tiina Keskimäki käveli vastaani ja tuijotti minua. Iltapäivällä Keskimäki postasi V-kontakteen nähneensä Jessica Aron Ruoholahdessa. Siten hän paljasti fyysisen sijaintini monille MV-lukijoille. Olin järkyttynyt. Jouduin Suomessa poliisin ohjeiden mukaan muutenkin ympäröimään itseni turvatoimilla ja suunnittelemaan kulkemiseni siten, etten joutuisi vihaajikseni yllytettyjen ihmisten reiteille. Ja joulukuun alussa, kun en vielä edes ollut hakenut huonekalujani kotiin, vuosia minua somessa luonut Janitskinin apuri julkisti tarkan tiedon sijainnistani, joka oli myös asuinpaikkani. Jatkuu. Siten Keskimäki altisti minut impulsiivisen häirinnän lisäksi myös suunnitellulle ja virtuaalisen lisäksi ehkä fyysiselle uhalle. Ja hän teki sen tietoisesti, koska oli itse istunut joka päivä kesän oikeudenkäynnissä ja kuullut yksityiskohtaisesti vihakampanjan seurauksista. Jouduin taas kertomaan uudesta uhasta turvallisuusviranomaisille. Käytännössä olin samassa tilanteessa kuin ennen pakoani.
Kampin Eurooppa-salin seminaarissa oli meppien takia tiukat turvatoimet ja sitä suojeli 2 poliisiautoa. Keskustelu lehdistövapauden uhista oli vuolasta. Mutta minä olin kotikadullani Suomessa taas vapaata riistaa. Eli no sitten siellä on vielä kolmas maininta, mutta ei, siihen ei tarvitse mennä. Se liittyy näihin vaalijuttuihin. Mutta nyt Jesse Karon itse tänään tätä lähäriä, niin hovioikeuspäätöstä niin on kommentoinut Twitterissä, eikö niin vai Facessa? Joo, varmaan Twitterissä. Joo, kun mehän ei häntä nähdä, kun hän on niin kuin blokannut meidät kummatkin, mutta meille on joku lähettänyt sen, että se oli, itse me saatiin kuulla tämä siellä hovioikeudessa, kun meillä oli se pääkäsittely, että se oli poliisi, joka oli kehottanut Jesse Karoa tekemään lähestymiskieltohakemuksen meistä. Joo, ja hän on nimenomaan tänään sen twiitannut. Joo, ja hän on ihan itse tänään vahvistanut sen. Joo, se oli hänen asianajansa Martina Kronström, joka sen kertoi meille, tuli meille yllätyksenä. Hovissa. Koska me luultiin, koska tuolla lähestymiskielto käräjillä, niin se oli Jussi Parviainen. Niin, se on muuttunut tässä se, kuka tätä nyt lietsoi tätä hommaa. Ja sitten taas Helsingin poliisista tuli meille tieto tutkinnanjohtaja Teemu Jokiselta, että ainakaan se kehotus Jesse Karolle tehdä lähestymiskieltohakemus Huhtasesta ja Keskimäestä, niin ei ole tullut Helsingin poliisista. Eli nyt jää sitten kysymyksen paikka, että keneltä se on tullut. Että nyt mun villi veikkaus on se, että se on varmaan tullut sitten suojelupoliisista. Niin, että mikä poliisi, Helsingin poliisi väitti, että heiltä ei ole tullut tämmöistä. Mm. Ei mikään kovin iso yllätys olisi, että se on jälleen kerran Supo, koska Supohan on vainonnut mua. Mennään lähetykseen nyt. Joo, mä laitan tuon. Joo, tämmöistä oli nämä Jessikan tarinat siinä Putinin trollit-kirjassa, mutta tämä oli tosiaan se syy, minkä takia me mentiin sinne kirjamessuille, koska hän oli siellä esittelemässä sitä uutta kirjaansa, niin me mentiin sinne tai kysymään, että minkä ihmeen takia minut on leimattu Putinin trolliksi. Minkä ihmeen takia Tiina Keskimäki, jolla ei ole mitään tekemistä niin kuin Venäjän kanssa ollut ikinä, niin minkä ihmeen takia mä oon päätynyt tähän kirjaan. Ja lopputulema oli se, että Jessica Aro ja hänen turvamiehensä, niin heidän toimesta niin meidät heitettiin ulos sieltä. Niin. Oikeasti ihan niin kuin väkivaltaa käyttäen. Me istuttiin ihan rauhallisesti jossain siellä kahvilassa. Ja sieltä tuli sitten järjestyksen valvojat tuli meidät hakemaan ja talutti meidät ulos ja tosiaan ihan joutui niin kuin jopa käyttämään niin kuin lievää väkivaltaa siinä. Poliisin esitutkintapöytäkirjan mukaan niin Keskimäki Huhtanen käytti vain verbaalista vastustelua, mutta Keskimäki poliisin esitutkintapöytäkirjan mukaan niin löi jarrut kiinni. Se on totta. Mä en ihan niin kuin hevin lähtenyt sieltä kävelemään, koska ne tosiaan ilman päällysvaatteita niin heitti meidät niin kuin loskaan sinne ulos. Että se ei oli ollut semmoinen jälleen kerran, oli vähän loskanen keli. Joku kysyi meidän vaalitilejä, mä lisäsin sen tuohon näkösälle. Joo. Että saa toki kuntavaali Tiina Keskimäki Vantaalla ja Panu Huhtanen Vihdin seriffinä hakee jatkokautta, no siis ensimmäistä kautta kylläkin, mutta meinasin päästä jo viimeksi kuntavaalissa, että mutta saa tukea ja tähänkin voiton juhlaan sikäli, menikö se nyt sinne ja pikku rako, mä siirrän sitä vielä vähän. No niin, se ei ole nyt se pääpointti. No niin, kyllä se pitäisi olla aika reunassa tuossa. mutta joka tapauksessa niin joo, vaalitiliä. Nyt on 6 kuukautta ennen vaalia, saa täysin 100% laillisesti kerätä vaalitukea, eli älkää peljätkö, etteikö olisi laillista lahjoittaa noille näkyville tileille. Joo, niin eipä siinä mitään. Otan nyt vielä Jesse Karolle terveisiä, täällä juhlitaan siellä, ehkä ei. Ja ei kannata meitä haastaa mihinkään, käy vielä huonosti siinä prosessissa. Mutta jos nyt vähän tylsää lakianalyysiä sallitaan, sikäli
olen noihin asioihin aika paljon nyt sit noissa perehtynyt ja ulkomuistissakin lueskellut ja miettinyt. Siis suurin ongelmahan tuossa hakemuksessa on se, mitä ei kovin moni tiedä, on se, että lähestymiskiellon nämä perusteissa se pitää olla tämmöinen vapauteen kohdistuva, eli henkeen ja terveyteen tai niin kuin vapauteen ja rauhaan kohdistuvaa uhka. Ja semmoinen ei ole siis kunnianloukkaus tai yksityiselämään liittyvän tiedon levittäminen. Ne ei niin kuin uhkaa kenenkään terveyttä, siis siinä mielessä terveyttä ja vapautta, sitä, että voiko ihminen liikkua ja muuta. Että jos joku, niin kuin, että jos, kun väitettiin, että me lähetyksissä käsitellään Jessica Aron näitä oikeusprosesseja ja sitä, mitä hän teki Ilja Janitskinille ja mitä hän on tehnyt Juha Molarille ja mitä hän yrittää meille tehdä, niin ei se niin kuin aiheuta minkäänlaista uhkaa hänen terveydelle tai hengelle tai vapaudelle tai rauhalle millään tavalla. Eli siis ne on siis tämmöisiä laittomia uhkauksia ja fyysistä seuraamista, väkivallan uhkaa, jotka on lähestymiskiellon perusteessa. Eli tämä on niin kuin semmoinen, että nimenomaan kunnianloukkaus tai yksityiselämään liittyvän tiedon levittäminen ei ole niitä rikosnimikkeitä, jotka voi olla koskaan lähestymiskiellon perusteena. Ja toinen asia, sitten hän haki sitä, että me... Ne käydään myös kiireellisenä aina. Niin, ja ne on sitten yleensä kiireellisiä juttuja. Nythän on niin kuin toista vuotta jo mennyt siitä, kun tämä prosessi alkoi, niin sekin nyt kertoo jo sen, että oikeuslaitos ei koe millään tavalla, että me uhattaisiin. Ja täysin oikein. Ei me uhata, haluta mitään pahaa Jessica Arolle. Ja sitten kiitos Tommi Rautio onnitteluista. Ja sitten toinen, he haki tämmöistä niin kuin ennakkosensuuria, eli että me ei saatais tehdä lähetyksiä, jossa käsitellään Jessica Aroa, mitenkä me ei saatais somessa puhua, me ei saatais mainita hänen nimeä. Ja se on niin kuin, se on semmoinen ehkä raskain oikeusperuste sille, että varsinkaan sen tyyppistä lähestymiskieltoa ei voi koskaan niin kuin tämän lainsäädännön vallitessa ei voi määrätä, koska perustuslain 12. pykälä ensimmäinen momentti kieltää kaikenlaisen ennakkosensuurin ja se oli yksi niin, hurjimmista. Voisitko lukea tämän? Joo, hyvin no mä sanon sen vielä, että se hurjin väite oli, Grunströmillä oli, että koska Suomen perustuslaki sanoo, että jokaisella Suomen kansalaisella on sananvapaus ja ilman, että kukaan estää, saa ilmaista mielipiteensä ja välittää tietoa, vastaanottaa tietoa, niin Grunström sanoi, että se ei suinkaan tarkoita, että jokaisella kansalaisella on sananvapaus Suomessa, vaan hän veti sitä jostain ohjelmatoiminnan lainsäädännön sananvapauslaista, että ei suinkaan, että perustuslaki ei suo jokaiselle Suomen kansalaiselle sananvapautta, vaan vain tietyille. Se oli hurja väite, mutta Tiina lukee tuosta tuomiosta joitain otteita ainakin. Joo, mä kuulun tämmöisen Helsingin hovioikeuteen tämmöisen niin kuin medialistalle niin sanotusti, eli mä saan joka aamu, mä saan joka tapauksessa, mä saan aina tietää, niin kuin, että mitkä on nämä niin kuin sinä päivänä annetut tuomiot, mutta tänään tietenkin mä sain itse asiassa jo ennen, kun tämä medialista tuli, niin sain, koska olin itse asianosainen. Mutta se on hyvin harvinaista, että Helsingin hovioikeus laatii tiedotteita. Eli vain niin kuin tämmöisistä niin, kuin, niin sanotusti oikeudellisesti merkittävistä asioista tai tuomioista laaditaan ne oikein erikseen tiedot. No tänään oli laadittu sekä siitä, että se Raaseporin, se missä oli tämä varusmies, mikä oli täysin käsittämätön juttu, että apulaisvaltakunnan syyttäjä Jukka Rappe edes vei sitä eteenpäin. Kaikki muistavat varmaan sen, että siellä kuoli monta varusmiestä ja sitä syytettiin sitä kuskia siitä. Niin käräjäoikeus vapautti sen kuskin täysin ja tänä päivänä myöskin Helsingin hovioikeus vapautti sen täysin, mikä oli ainoastaan se oikea ratkaisu. Eli tänään on Helsingin hovioikeus antanut kaksi tiedotetta ja tämä oli niistä toinen. Hovioikeuden tuomio Jessica Aron sekä Panu Huhtasen ja Tiina Keskimäen välisessä lähestymiskieltoasiassa R20/711. Hovioikeus on käräjäoikeuden tavoin hylännyt Jessica Aron vaatimukset määrätä Panu Huhtanen ja Tiina Keskimäkin lähestymiskieltoon.
Aro oli vaatinut, että Huhtasta Keskimäkiä kielletään ottamasta yhteyttä Aroon tai yrittämästä siitä seuraamasta tai tarkkailemasta Aroa, suluissa perusmuotoinen lähestymiskielto, sekä oleskelemasta Aron kulloisenkin työpaikan läheisyydessä, suluissa laajennettu lähestymiskielto. Aro oli myös vaatinut, että Huhtasta ja Keskimäkiä kielletään esittämästä ja levittämästä internetissä materiaalia, joka on omiaan halventamaan Aroa tai loukkaamaan hänen kunniaansa. Hovioikeuden mukaan asiassa ei ole laissa vaadittua perusteltua aihetta epäillä, että Huhtanen tai Keskimäki tulisivat ottamaan yhteyttä Aroon tai sitä yrittämään, taikka että Huhtanen tai Keskimäki tulisivat seuraamaan tai tarkkailemaan Aroa. Siksi ei ollut edellytyksiä määrätä perusmuotoista tai laajennettua lähestymiskieltoa. Hovioikeus piti todennäköisenä, että Huhtanen ja Keskimäki tulisivat edelleen esittämään ja levittämään internetissä Aroa koskevaa aineistoa. Hovioikeus kuitenkin katsoi, ettei se voinut kieltää aineiston julkaisemista. Kielto toimisi asiallisesti ennakkosensuurina, mikä on perustuslain 12 pykälän 1 momentin nojalla kiellettyä. Hovioikeus totesi, että julkaistua aineistoa voidaan jälkikäteen arvioida esimerkiksi rikoslain ja vahingonkorvauslain kannalta. Asian ovat ratkaisseet hovioikeuden neuvokset Jaakko Rautio, Liisa Lehikoinen, joka oli puheenjohtaja, ja Miikka Kärki. Valmistelijana on toiminut hovioikeuden esittelijä Miia Nurminen. Ja sitten täällä on lisätietoja, blä blä blä. Tämä oli hovioikeuden tiedot, että tämä on poikkeuksellista, että hovioikeus antaa tiedotteita. Hovioikeus antaa vaan tämmöisessä merkityksellisessä tapauksessa. Joo, tämmöinen. Joo, se oli tiedote ja sitten Tiinahan on, sä voisit hakea sen, missä olet julkaissut se VK-linkin, missä on koko tuomio. Että Tiina hakee sen tuomion tuohon. Meillä on tänään aikataulutettu lähetys. Tämä oli tämmöinen vaan pieni, mulle iloinen juhlalähetys, että toivotaan, ettei noin nyt ole niin hömelöitä, että ne hakisi korkeimpaan tätä, paitsi joo, mä haen kyllä. Tiina hakee noiden rahallisten korvausten osalta, siis me ei saatu nyt sitä mainehaitasta, mitä tämähän on ollut täysin perätön hakemus. Eikä se ole vaan mainehaitta, vaan se on se, että tästä on tullut meille käsittämätöntä, niin kuin täysin kohtuutonta ylimääräistä vaivaa. Tämä on kaikki ollut pois Reformistudion normaalista tuotannosta. Me keskitytään aivan muihin asioihin kuin joku Jessica Aro. Me ollaan keskitytty jo viime vuonna aivan muihin asioihin. Me ollaan Jessica Aroa käsitelty vain ja ainoastaan silloin, miten se liittyy niin kuin tähän MV-hovioikeuden käyntiin esimerkiksi. Reformistudio ei ole tehnyt Jessica Arosta mitään muuta lähetyksiä kuin mitkä liittyy siihen MV-hovioikeuden käyntiin. Tämä on ihan tolkutonta. Me ollaan tehty aivan muista asioista. Meillä on mennyt kanavat alas. Jessica Aro on soitellut näille YouTuben mainostajille. Mä oon saanut lastensuojeluilmoituksia Jessica Aron masinoimana, siis mitä kaikkea. Ja me ollaan saatu poliisit perään, Jessica Aro on tehnyt meistä rikosilmoituksia. Meitä on heitetty ulos joka paikasta. Joo, että tästä on tullut niin valtava vaiva meille. Siis hän on maan vaiva tämä henkilö. Mä hain Tiina sitä täällä jo. Okei. Okay. Niin mä ymmärrän sen, että Panu haluaa välttyä. Joulia. Niin. Välttyä näiltä oikeuslaitoksilta, mutta mulle tämä on niinku tuttua juttua. Mä oon 7 kertaa hakenut valituslupaa korkeammasta oikeudesta näissä omissa asioissani. En ole saanut valituslupaa kertaakaan, mutta jos nyt vaikka tärppäisi. Joo, tuossa hei toi linkki Tiina VK-sivu, siellä on se tuomio. Se ei ole kovin pitkä se tuomio, se Lukasen. Niin, hovituomio ei ole. Se on hyvin pitkä ja perusteellinen se käräjätuomio, mikä on siinä pohjalla. Se on siinä perässä, joo, siinä perässä on käräjätuomio, mutta et jos joitain kiinnostaa tämmöiset kunnianloukkaus, vainoaminen, lähestymiskielto, nämä on mielenkiintoinen lainsäädäntö kyllä, ja ylipäänsä toi on, lukekaa ihmeessä tuosta toi tuomio. Korhonen ei ollut eka, mutta kiva, että ehdit lähetyksen loppuun. Juha Korhonen tuli arvovallallaan antamaan lähetykselle arvokkaan lopun. Niin joo, mutta toi tuomio on erinomainen, molemmat on erinomaisia tuomioita, että sitten ehkä se, että just, että meidät niin kuin altistettiin tämä tämmöistä hahmomurhaamista, että meidät altistettiin kahteen raskaaseen oikeusprosessiin sekä käräjä- että hovivaiheeseen täysin perusteetta. Se toi on ollut niin kuin lähtökohtiltaan täysin laittomia vaatimuksia.
vaatimuksia ja sitten niin kuin sitä varsinaista lähestymiskieltoa täysin vailla, että myös tehty mitään tekoja, semmoisia uhkaavia tekoja, ja sitten sit tämä ennakkosensuurin vaatimus on perustuslain vastainen täysin puhtaasti ja selkeästi. Et Suomen perustuslaki kieltää täysin ennakkosensuurin. Sen verran täytyy sanoa vielä siitä hovioikeuden käsittelystä, että mehän ei sinne hoviinkaan saatu niitä meidän omia todistajia, mitkä me oltiin nimetty, muun muassa syyttäjä Juha-Mikko Hämäläinen, kumppanit. Mutta me saatiin kuulla todella villejä juttuja siellä hovioikeudessa tämän Martina Kronströmin sanomana, eli Jessica Arohan vaan nyyhki siellä servin takana, mutta Martina Kronström kertoi muun muassa, että me oltaisiin mukaan niin kuin väitetty, että Jessica Aro murhasi Ilja Janitskinin. Ja sitten me oltiin edellisenä päivänä saatu tietää, että Eesti Päivälehdessä, niin, joka on Viron siis toisiksi suurin lehti, tämmöinen media, niin Jessica Aro oli siellä antanut tämmöisen haastattelun, jossa hän väitti, että me ollaan tehty niin kuin tappouhkauksia Jessica Arolle Reformistudion lähetyksissä. Ja sitten me saatiin tosiaan kuulla siellä hovioikeudessa myöskin se, että se oli tosiaankin poliisi, joka oli antanut Jessica Arolle tämän kehotuksen tehdä lähestymiskieltohakemus meitä kohtaan. Että aika hurjia väitteitä. Että kyllähän tästä nyt tämä ihan pakko oli jotenkin niinku puolustautua. Että sen takia tämä ei ole mulle mitenkään juhlanpäivä. Huhtanen kokee toisi. Huhtanen kokee, että nyt on lopullisesti voitto saavutettu Arosta. Mutta tuossa on Viktor Atamaani, kiitos, että muistutit. Maksaako Yle Sotamaa-osakeyhtiön laskun tästä, koska nythän on siis käräjäoikeusvaihe, hovioikeusvaihe käyty, ja missään nimessä Aro ei voita tätä korkeimmassakaan oikeudessa, vaikka veisi sen sinne. Mutta nämä molemmat maksaa siis Kronströmin laskutuksella siis kymmeniä tuhansia euroja, ja se lankeaa nyt kokonaan Aron maksa, että siinä ei ole niinku yhtään mitään kysymyksen paikkaa, koska tämä oli täysin tämmöinen väärä ilmianto koko hakemus. Ja siis Jessica, tai siis Martina Kronströmin Sotamaa Oyn laskutukset on aivan huikeat luokkaa, ne on satoja tuhansia euroja, mutta huomenna sä pääset kysymään Sotamaa Oyn perustajalta Petteri Sotamaalta, koska me ollaan menossa tuonne Itä-Uudenmaan käräjäoikeuteen Vantaalle seuraamaan Vantaan korruptiokeissiä, missä on Tapani Mäkinen ja nämä Sjöblumin veljekset, niin tämä Sotamaan perustaja Petteri Sotamaani on Tapani Mäkisen puolustusasianajaja, niin Panu pääsee huomenna kyselemään sitten, kun Martina Kronström ei itse suostunut tänään vastaan yhtään mihinkään. Hän ei vastannut, niin varmaan hän lähetti vain sähköpostin, että mitään ei kommentoida, niin kysellään sitten huomenna perustajalta, että kuka maksaa. Ja Petteri Sotamaalla oli 25 vuoden kokemus vaativien eri oikeusalojen riitä ja rikosasioiden hoitamista. Hän on Suomen kokeneimpia prosessijuristeja ja välimiehiä. Hänet on arvioitu keskeisessä kansainvälisessä julkaisussa yhdeksi riidan ratkaisun johtavista asiantuntijoista Suomessa. Hän luennoi säännöllisesti erityisesti prosessioikeudesta ja opettaa sekä Helsingin yliopiston oikeustieteellisessä tiedekunnassa että Suomen asianajajaliiton asianajotutkintoon osallistuville käytännön prosessitaitoja. Tämmöinen on Petteri Sotamaa. Sen verran pitää vielä tähän loppuun sanoa, että Tiina Viik on tehnyt urotyön taas jälleen kerran. Hän on tehnyt tutkintapyynnön poliisille Johanna Vehkoosta, nimittäin Johanna Vehko on siis ilmoittanut tulonsa väärin käräjäoikeudessa että hovioikeudessa liittyen tähän Junes Lokan herjaamiseen. Eli hän on ilmoittanut tulonsa paljon pienemmiksi kuin mitkä ne todellisuudessa ovat olleet. Eli Tiina Viikko on ottanut selvää siis verottajalta, mitkä ne tulot on ollut. Ja tietenkin sitten Johanna Vehko niin on yrittänyt sluibailla sitten näistä sakkorangaistuksista niin kuin ilmoittamalla niin kuin pienemmät tulot kuin ne todellisuudessa on. Tämä on aikamoinen vilppi, että varsinkin kun kyseessä on Ylen faktantarkistaja. Mutta hei, me joudutaan nyt aikataulupaineissa lopettamaan ja kiitos kaikille onnitteluista. Minä koen ne ansainneeni kyllä. Kova vääntö ja voitto tuli. Voittaminen on aina keskimäärin mukavampaa kuin häviäminen. Jessille terveisiä. Ja Jessikalle. Jessikalle terveisiä, tämmöiset terveiset. Täällä lähde hommiin, mitä et voi voittaa. Ja 320 katsojaa, kiitos, että tulitte kanavalle. Tilatkaa kanava, nyt voi olla uusiakin ihmisiä. Meillä on tuossa 1200 tilaajaa nyt, että kivasti on kertynyt. Mutta kovasti tätä linkkiä nyt jakoon, koska sen voi sanoa, että tämä harmittaa suvakkeja erittäin paljon tämä aihe,
ja tärkeintä on se, että suvakkeja harmittaa. Näin kauniisti sanottuna Junesta lainatakseni. Niin tota, kiitos, kiitos tästä ja mukana elämisestä ja olemisesta. Huomenna jatkuu Vantaan korruptiokäräjät. Joo, kyllä. Niin tota, eli kokoomus korruptio, kokoomus kuolee Vantaalla tämän seurauksena. Ei, eikä vaan Vantaalla. Vaan. Niin, koko maailmasta kokoomus häviää, toivottavasti. Mut kiitos kaikille ja linkkiä jakoon. Ja tota, huomenna Twitter-live-seurantaa Vantaalta. Heippa hei.